Moikka, mä oon Luna. Ja no... Tervetuloa tähän videoon. Mä omistan siis täältä yhden oman ponin. Ja tää on siis mun talli. Nytten te pääsette mun mukaan katsomaan itse asiassa mulle uutta hevosta. Mulla on ollut nytten 3 vaihtoehtoa. Ja... Joo, ei kun vaan mennä videon pariin. Joo, elikäs ensimmäisenä meiltä löytyi semmonen suokki, jota mä menen tänään koeratsastamaan. Odotan kyllä innolla, mutta sitä ennen mä haluan kyllä teille esitellä mun oman ponin. Eli sen nimi on Cash ja se on Gotlannin rusponi. Ja no... Tämän takia me ollaan tässä uuden hevosen etsintävaiheessa, koska Cash alkaa olemaan mulle vaan liian pieni. Mutta joo, ei kun mennä vaan ensimmäisen koeratsastuksen pariin. Joo, eli mä aloitin nytten mun matkan sillä, että mä pakkailin tavaroita ja otin ihan vaan tavaroita mukaan kaapeista, mistä vähän sattuu. Meinaan, koska mä tietenkin tarvitsin matkan varrelle kaikkea tarvittavaa, joten joo. Seuraavaksi käs mä suuntasin kohti Martin Farmia ja tänne mä uskalsin mennä ihan kävellen johtuen siitä, koska Martin Farmi on tossa melkein meidän tallien naapurissa, ja täällä Martin Farmilla kyllä kasvatetaan haflingereita ja myös täällä kasvatetaan persheroneita, mutta kyllä täällä yksi suokki oli. Ensimmäisenä mä juoksin Martin luo ja tässä samalla me puhuttiin vähän Martin kanssa tosta hevosesta itsestään. Ja sen verran mä sain nytten Tarasta tietoa, että se rakastaa yli kaiken esteitä. Ja olisi myös tarvetta opetella muitakin kuin esteitä. Mähän tietty vastasin tähän okei. Okay. Ja siitä sen jälkeen mä suuntasin suoraan Taran luo. Elikäs mä en oo ihan varma, mä en vielä tainnut kertoa, että... Ton hevosen nimi on Tara, ja Tara on siis Suomen hevostamma. Ja hän asusti tämmösen haflingerin vieressä täällä. Täällä oli kyllä paljon ihania haflingereja, ja aika isoja. Mutta siitä sitten laitoin varmana ton riimun päähän. Ja sen jälkeen sitten lähdin taluttamaan Taraa tonne noin. Mä en ollut alkuun ihan varma, missä on hoitopuomit, mutta lopulta Martti sanoi, että mä voin varustaa Taran tommosella yhdellä kohdalla tuolla, missä oli varusteita, niin Tara oli tottunut olemaan siellä. Mua vähän harmitti vaan se, että Tara oli vaan estekäyttöön, koska mä olisin halunnut monikäyttöisen hevosen, mutta kuitenkin kun esteitä oli luvassa, niin se ei haitannut. Myös mä ajattelin, että jos Tara muuttaisi meille, niin mä opettaisin kyllä sille vähän muita juttuja kuin vain esteitä, koska... No, niin. Lopulta sitten mä kiinnitinkin Taran tohon noin kiinni. Ja sen jälkeen alkoikin harjaustyöt. Ja tässä hevosessa ei sitten yhtään riittänytkään karvaa. Meinaan karvaa lähti tosi paljon Tarasta. Ensimmäisenä mä aloitin harjaamisella tietenkin. Koska sehän on ihan perustarpeita. Ja lopulta sitten mä vaihoinkin siihen, että mä otin kaviot. Mä huomasin, että toi vähän innostui toi Tara, mutta lopulta uskalsin sitten taas mennä lähemmäs.
jälkeen mä aloinkin laittamaan Taralle varusteita. Ensimmäisenä satulahuovan, mikä oli ihan normaalia. Ja sitten satulan. Ne ei ollut ehkä mitään hirveän mahtipontisia varusteita, mutta tuli kyllä käyttöön. Ja Taralla oli se hyvä puoli, että nämä varusteet tulee sitten mukaan. Riimu myös. Ja sitten satula ja noi, koska muuten ei ole mitään sopivaa hevosta, joka voisi käyttää noita. Joten Martilla ei olisi mitään käyttöä niillä. Lopulta sitten mä laitoin vielä suitset. Ja sen jälkeen oltiinkin valmiita menemään kentälle. Kentälle menossa ei ollut mitään haasteita, paitsi Tara oli hieman laiska, eikä oikein jaksanut kävellä edes kentälle. No me päästiin kentälle, sieltä tulikin auki aikamoinen estekasa esteitä, ja näitä oli siis tarkoitus sitten hyppiä. Siitä sitten suoraan loikkasinkin Taran selkään, ja sen jälkeen me aloitettiin ihan alkukäynneillä normaaliin tapaan, miten yleensäkin tehdään. Eli tietty otetaan alkukäynnit ennen kuin aletaan tekemään mitään muuta. Ja alkukäyntien jälkeen hetken päästä sitten aloitettiin ravaa. Me oltiin jo ravaamassa Taran kanssa ja se meni hyvin. Tässä vaiheessa me oltiin jo kyllä ravattu aika monta kierrosta, joten sitten me alettiin tekemään silleen, että otetaan laukkaalle sitten tämmösiä voltteja, joka oli tosi kätevää. Ja Tara myös osasi tosi hyvin nämä normijutut, miten yleensä hevonenkin osaa. Mun mielestä Taran kanssa meni tosi hyvin. Ja lopulta sitten mentiin ihan esteitä ja laukkaa, mutta sitä ennen me mentiin tätä ravilaukka-juttua. Lopulta me aloitettiin laukkaamaan ja tässä kohtaa me oltiin laukattu noin 2 kierrosta tietty ravien kerran. Ja tässä kohtaa me kokeiltiin tuommoista pienempää estettä. Se meni hyvin. Mutta Tara olisi kyllä ehkä voinut enemmän ponnistaa tolle esteelle. Myös jossain kohtaa Tara alkoi yhtäkkiä vaan kiihdyttää. Mutta lopulta mä sain sitten sen hieman laannutettua. Tässä kohtaa kyllä este meni aika hyvin. Mutta toi oli vähän tönkköstä ja toiseksi täällä oli muita tuntiratsastajia, joten sekin oli hieman trikkeröivää. Mutta kuitenkin sain jonkin verran hyvää materiaalia. Tässä kohtaa otettiin jo vähän nopeammassa laukassa esteitä. Tuommoinen tynnyrieste ja sitten toinen. Ja sitten tässä yhdessä kohtaa tässä pätkässä me alettiin hyppäämään tämmöstä vähän korkeampaa estettä. Se meni hyvin. Ja sitten tämmöstä punaista korkeampaa. Paitsi siinä kyllä tuli pari tiputukset, mutta se ei hirveemmin haitannut. Tässäkin meni hyvin. Ja no me ei nostettu sitten tota estettä, että me jätettiin se tolleen vähän pienemmäksi. Ja sitten Tara kyllä pääsi sen ihan hyvin hyppäämään. Lopulta sitten otettiin raviin ja siitä käyntiin ja alettiin ottaa loppukäyntejä. Kokonaisuudessaan Tara oli kyllä tosi mukava hevonen ja niin. Kyllä mulla olisi ehkä vähän parempia odotuksia ollut Taran, joten mä hieman petyin. Mutta kuitenkin Tara oli ihan kiva. Ja mä kyllä huomasin sen, että siihen myynti-ilmoitukseen oltiin jätetty hieman piiloon sitä, että Tara oli vaan estekäyttöön soveltuva hevonen. Eikä sitten mihinkään muuhun, joka mua harmitti aika paljon, koska mä yritän saada semmoista suht monikäyttöistä hevosta myös
hoitoon. Elikkäs huomenta vaan kaikille. Tänään on siis seuraava päivä. Ja tänään mä meen Tähtiloisteelle koeratsastamaan semmoista hevosta kuin Kapu. Kapu on rodultaan lämminverinen. Ja hän on siis ruuna. Ja Kapu löytyy Tähtiloisten hevostilalta. Ja tänään mä lähden sinne ajelemaan nyt heti aamusta, koska sinne on sitten taas hieman pidempi matkaa. Mä tulin vielä käymään hakemaan noi minun saappaat, jotka minulla on tällä hetkellä jalassa. Mutta joo, pidemmittä löpinöittä, mennään moikkaamaan Kapua nytten. Joo, elikkäs nyt minä tulin tänne tallille ja täällä on nähtävästi tosi paljon porukkaa. Nähtävästi toi sen omistaja, me puhuttiin jo sen kanssa, eli Veikon kanssa, ja nytten mä menen tohon Kapun luo. Kapu oltiin siis varustettu jo valmiiksi, ja mä en tiedä minkä takia, mä olisin kyllä itse halunnut varustaa sen valmiiksi, mutta sanottiin vaan, että suitset enää pitää laittaa, niin sitten on valmista. Lopulta sitten mä laitoin reippaasti suitset sille päähän, ja sen jälkeen oltiinkin jo valmiita. Tän jälkeen mä nousin Kapun selkään ja sanottiin, että joko mä voin mennä tommoselle pyörille vähän pienemmälle kentälle tai sitten maastoon, niin sovittiin, että mä menen nytten ainakin maastoon. Ja kuulemma maastossa saa olla hieman varuillaan, meinaan kuulemma täällä on susia lähistöllä. Joten, joo. Juu, elikäs nytten me päästiin pois stoppialueelta ja nytten sanottiin, että kumpaan suuntaan vaan voi mennä, joten mä käännyin tähän suuntaan. Kapunkaa oli kyllä tosi kiva kävellä. Sillä oli tosi reipas toi askel ja Kapu oli myös moneen juttuun tarkoitettu hevonen. Se oli reipas ja tosi kiltti ja sopi myös aika aloittelijalle, joka ja myös Kapu sopisi tuntikäyttöön. Kapulla myös sai varusteet mukaan lukien sen sininen ihana riimu ja sen siniset varusteet. Ja joo. Tässä kohtaa me alkuun vaan käveltiin Kapun kanssa tietty tiukin ohjeen, koska Kapu yritti pyrkiä melkeinpä koko ajan raviin ja siitä jopa hieman laukkaan, mutta sitten aina piti hieman laanuttaa. Ja niin. Lopulta kun oltiin menty jonkin matkaan, mä nostin Kapulle ravin ja Kapun ravi oli kyllä tosi kiva. Ja joo. Me ravailtiin tässä jonkin aikaa. Kapun ravin oli helppo keventää. Myös tuohon satulaan oli pehmeä istua, koska se oli tommonen vaellussatula, mikä yleensä issikoillakin on. Ja puheen ollen huomenna päivemmällä mä menen koeratsastamaan semmosen issikon kuin Martta. Ja Martta on siis tamma, voitte jo vähän päätellä nimestä. Ja se on semmonen, voisko sanoa punarautias, en oo ihan varma. Ja sit sillä on semmonen kiva valkoinen merkki sen päässä. Mutta joo. Oltiin ravailtu, mä aloin ottamaan laukkaa Kapun kanssa. Kapun laukka oli aika keinuva ja siinä piti kyllä työstää hieman. Jos huomaatte, niin tossa pitää myöntäillä suht paljon, että Kapu liikkuu. Ja niin. Myös tää maastoreitti oli ihan kiva. Meinaan jossain kohtaa sitten täältä pääsään tallille. Täältä olisi ollut pidempikin, mutta mä ajattelin mennä vaan tämmösen lyhyemmän maastoreitin. Lopulta. Prrrr. Mikä nyt? Tässä kohtaa Kapu sekoili jotain ja yritin pysyä sen selässä. Mä en tiedä mitä se säikähti, mutta jotain se säikähti. Meinaan
se teki vähän outoja, mutta lopulta se sitten jatko normaalia. Käyntiä ja lopulta me vaan käveltiin tää matka. Lopulta mä nousin pois kapun selästä tallilla ja sen jälkeen sitten, no niin, tän jälkeen mä otin kapun talutukseen ja talutin sen tallityöntekijälle eli rengille, niin se sanoi, että se voi hoitaa kapun pois. Lopulta mä annoin sen vaan rengille ja sen jälkeen mä lähdin hieman mötteilään johtuen siitä, koska toi kapun pelleily oli hieman mitätöntä ja toiseksi mä säikähdin hieman aika paljonkin itse asiassa sitä, kun kapu nousi pystyyn aika monta kertaa. Joo, elikäs mä äsken saavuin tänne Baronittaren radalle ja Baronitar osti tän hetken aikaa sitten, joten täällä on vielä vähän muuttolaatikoita, mutta kuitenkin täällä asustaa hevosia ja Sir Tark Modde myi täällä tai edelleen myy semmoista Islannin hevostammaa nimeltä Martta. Ja nyt mä oon tullut tänne koiratsastamaan Marttaa. Ja Martta löytyy tästä näitten puskien välistä Sir Tark Modden välissä. Vierestä itse asiassa. Me puhuttiin jo Modden kanssa Martasta vielä tässä kohtaa, mikä oman moikottiin. Ja muutenkin sitten puhuttiin vähän niitä näitä. Lopulta Sir Tark Modde sanoi, että mä voin nousta Martan kyytiin. Ja mä olisin myös halunnut itse hoitaa Martan, mutta mua se ei haitanut. Mä nousin Martan kyytiin ja se sanoi, että mä voin mennä tonne ruohoalueelle. Martta on siis islannin hevostamma ja mua vähän jännitti nousta hevosen kyytiin eilisen takia, kun kapu vähän sekoili maastossa. Joten joo, ja toivoin, että Martta nyt rauhoittaisi sitä. Kuitenkin Modde sanoi, että Martta on hyvin rauhallinen. Modde sanoi, että se oli käynyt jo kävelemässä Martan kanssa aika paljonkin. Ja tänään, ennen kuin mä tulin, että me päästäisiin aloittaa jo kovemmilla vauhilla. Me aloitettiin ihan normaalilla ravilla. Ja ravi oli kyllä tosi ihanaa. Se oli tosi pehmeä ja semmonen tosi luotettava ravi. Eli siitä ei voisi luulla, että laukka nousisi yhtäkkiä. Myöshän meidän oli pakko kokeilla telttiä, koska teltti oli ihanaa. Siihen piti istua kyllä tosi hyvin, mutta teltti oli ihanaa. Me töltattiin hetken aikaa täällä. Ja mä en tiedä mitä Martasta sanoa, mutta Martta oli yli liian ihana. Martta myös osasi mennä tosi hyvin nämä askellajit. Ei ollut yhtään epäselvyyksiä, mihin mennään ja mitä mennään. Jos mentiin sokkelosti, niin silloin mentiin, mutta se ei haitannut. Ja kuitenkin Martta oli asunut koko elämänsä pihatossa, mutta kuitenkin Martta asui sen takia pihatossa, että se oli yksi ainoista hepoista, joka pärjäsi pihatossa talvella ja muuta. Sitten kokeiltiin ihan laukkaa. Siinä kyllä tartti vähän myöntäillä enemmän. Martta oli tosi eteenpäin vievä. Ja muutenkin, ja aika varma askelistaan, eli siinä ei yhtäkkiä kompastunut. Paitsi jossain kohtaa Martta vaan yhtäkkiä tyssäs käyntiin. Mutta sitten siitä mä nostin vielä laukan. Sir Tark Modde, eli Modde, vielä avusti mua liitopassiin. Ja se oli ihanaa, me kokeiltiin alkuun liitopassia tässä
ruohikolla ja sitten sanottiin, että Martta osaa hypätä liitopassissa, joka oli ihanaa. Me päästiin hyppäämään tälle radalle. Sanottiin vaan, ota ravi ja sitten laukka ja siitä nostat suoraan sen. Ja tää hyppääminen oli kyllä tosi ihanaa. Tästä sai tosi hyvin tukea ja muutenkin. Me hypättiin Martan kanssa kuulemma tosi hyvin, että meistä voisi tulla tosi hyvä pari, mutta se oli saanut muitakin tarjouksia Martasta. Martta kyllä melkein kielsi ton yhden. Ja kuulemma osa näistä esteistä oli tosi isoja Martalle ja se oli ihmeellistä, että osan se edes pääsi, vaikka olikin tosi pikkunen Islannin hevonen. Hetken hypättyä me oltiinkin valmiita ja tässä lopussa me ei hirveämmin hypätty enää, paitsi sitten tietty tää yksi este, mutta siihen tuli tyssäys ja niin. Sen jälkeen kokeiltiin vielä uudelleen. Ja sitten se meni vähän paremmin. Lopulta me mentiin taas tuolle kentälle ja sanottiin, että me voidaan sitten siinä vähän revitellä vielä. Martta oli kyllä tosi ihana hevonen kaikki kaikessaan, mutta mä en tiedä, onkohan Martta ihan semmonen mun hevonen. Se voisi kyllä sopia jollekin ammatti-issikkaratsastajalle. Mutta mä en tiedä, että onko se ihan mun hevonen. Lopulta Martta tyssäs tuohon aidan kohdalle, koska mä en keskittynyt melkein yhtään ja muuta. Mutta lopulta me oltiin sitten valmiita ja vielä revittelyn jälkeen, niin Modde sanoi, että otetaan käynnistä vielä toi töltti, niin sitten voidaan siihen mennä loppuun käyntiin. Eli vielä töltettiin tuohon Moddellua ja se sanoi, että se voi käydä loppukäynnit Martan kanssa. Martasta tuli tosi hyvä ja rento ja luotettava vaikutelma. Ja jonkun takia Martta tuntui semmoselle mun oikealle hevoselle, että se olisi tämä. Mutta joo. Tänään vielä illemmalla, kun mä selostan siis tähän päälle, niin Modde laittoi mulle viestiä, että jos mä olisin kiinnostunut Martasta, niin kannattaisi nyt heti sanoa se, koska Martasta oli kuulemma tosi paljon erilaisia juttuja pyydettynä ja mä olin yksi parhaista ostajista. Tätä oli. Ja sitten tässä vielä me hieman puhuttiin Martasta, millainen se oli ja minkä käsitelmän mä sain siitä. Lopulta mä lähdin hyvin mielin kotiin päin. Ja joo, huomenna sitten teille selviää se, joka meille muuttaa. Joo, elikkä lopulta se kävi. Tara muutti meille. Nytten tänään se tuotiin aamulla tänne ja sen takia mä valitsin Taran johtuen siitä, koska se oli vaan estekäyttöön, niin mä haluan silleen myös jotain muuta elämää kuin vaan esteet. Ja niin, oli muuten tosi kiva, kun tänään on myös jotkut meidän tallin hevosten noi näyttelykisa, missä piti olla värejä, niin osa on laittanut ihan överiksi, mutta onneksi nyt tuolla Pohjois-Ruotsin hevosella on valkoinen turkki, niin ei ole tarvinnut laittaa paljon värikuvaa tuohon pintaan hieman. Lopulta Tara pääsi sopeutumaan uusiin paikkoihin. Ja muutenkin. Tara ei alkuun suostunut oikein tulemaan tonne.
Noin, mutta lopulta sitten Tara oli kokonaan valmis ja parin päivän päästä meidän oli tarkoitus aloittaa tavoite, eli Tara pääsisi tekemään jotain muuta kuin estepuuhia. Tara oli kyllä tosi ihana ja sen takia halusinkin hänet tänne. Lopulta, no, Tara sitten valjutui. Mutta joo. Ja sitten heippa!